Jatketaan sitä pikkusen tuolla päin ja mennä sitten tuonne reunalle. Siinä on tossa saatana. Tällä helvetin vähän sen rottiin. Etkö nää sot? Ottate yhden erätäkin. Minne ne hävisi oikein nyt? Sinun ikkunat pestäänkö? Harri? Harri, herätys. Herätys. Harri. Huomenta. Sillä aikana kun sinä herää, niin mä pikkusen pyyhkäsen pölly, että pystyy verhot ainakin laittamaan sitten lattiaan. Joo. No niin. Oikein on lämmin ja mukava ilma. Aurinko ottaa sitten päästä. No niin, nousehan. Minä sillä aikana, kun sinä virkistyt, niin pikkusen pyyhin pölyä enintään. Siinäpä. Harri, nämä verhot. Niin, mitä sinä olet mieltä näistä? Onko ne vihreä? On. Minä otin kato näitä niin monta, että näitä kolme kun tullut, niin se ei sitten... Kun ne tulo niin ryppyyn sillä, niin se on sitten hämärämpi. No ne saa olla yhtä pimmäksi kuin muuta. Saa, ja sitten kun vielä on tuo rullaverho vettä, niin varmaan saapi. Kotona on sillä yhdessä huoneessa nämä vihreät, niin se on aika hämärää. Vaikka ei ole mitään säleverhojakaan. No pistä sitten. No hyvä. Sitten minulla on näitä, mitä minä olen itse virkannut, niin näitä kappaverhoja, niin jos me aloitan sitten keittiöön nämä. Pistä vaikka keittiöön. Tai tuohon niin voi pistää laittaa siihen toiseen kiskoon, kun siinä on kaksi, niin... Tämmöiset nämä virkatut. Näitä on aika paljon, kun minä olen niin paljon näitä virkannut. Ihan sama tuo. Mitä? Tämä ihan sama tuo. Joo, hyvä. Hyvä, kun minä ajattelin, että jos näitä annan näitä laittaa. No tota kamusla mennään. Tuohan mä aato avaan, että mulla on perkeä mun pizza, kun mulla alitan meillä. Tuohan aato avaan multa. Mä etsin pizza hakkeen mulle. Alitan meillä, että käy pidä mitään ruokkaa. Two, one, go! Four right for crash.
otetaanko semmonen kuva, missä näkyy se sydän? Joo. Sitten. Tuossa nyt rupeaa näkymään selkäranka. Tuolla noin tuo vaalee. Tänne kun mennään ylemmäs, niin täältä sitten. Siellä jalat heijuu. Oliko sä aikaisemmin nähnyt? En. Nyt sitähän ensimmäistä kertaa katsoo. Semmonen siellä on tulokas. Kuppeja pitää kohta ruveta ottamaan. Kaikki kun ne rupeaa. Minäkö sä ajattelin väliin viikolla hunkit tässä? Minä enkä. On kyllä syntynyt hyvää elimää tietenkin. On. Jätkän puista. Niin. Minä kyllä ajattelin, jos kalalle lähtet. Kerran niin aseittuu. Sen jälkeen niin sulla alkaa työttömyyttä kohta puoli vuotta, eikä vaan? No, suunnilleen aika tarkkaan. Just, että sä oot hakenutkin työhaastattelussa hakenutkin Anukuhin yövahin tehtäviin. Ja, ei tullut valituksia, haet sitten tälle kondensaattorityöntekijäkurssille. Mm, joka sillekin. Joo, se olisi alkanut nyt. Tai maanantaina olisi alkanut. Joo. Sinne oli hakijoita. Edusti toista saattaa. Nakki siinä mielessä. No. Miten sulla nyt jatkossa on? Sulla ei työhistoriaa eikä sulla ole ollenkaan. Ja... No, entä en tiedä sitten. Käsiviksi. On harjoitteluvaihtoehtohan yksi vaihtoehto. No niin, että onko se käyllä. Se on vähän niin rupeaa kiinnosta sillä lailla, kun se maasapi. Ja sä asut itsekseen. Niin. Niin, saman sapi ihan niin. Olemalla. Joo, ei siinä taloudellisesti. Jos ei tosiaan muita ole, niin on se niin työkoulutusta aina. Niin työkokemustahan sitä saisi ja sitä kautta hän nyt aina työkokemus edistää saantia työkokemusta.
avoimilta työmarkkinoilta. Kyllä. Sä valmistut 98 keittiötyöntekijäksi tuolta Suomussuomen-opistolta. Kyllä. Joo. Ja sitten on ollut tätä työharjoittelua puolisen vuotta, oliko se viime vuonna? Joo. Ja se oli tuolla liikuntapuolella, eli ei ollut niinku koulutusta vastaan. Mm. Ja nyt armeijasta tuli tuosta alkuvuodesta. Kyllä. Ja arvosanat on hyvät, joka on positiivista. Joo. No, miten sulla nyt jatkossa on? Täällä on kirjattu viimeksi me tänne, että oot jonkun verran miettinyt tuonne Etelä-Suomen ja Raksoillekin lähtemistä. Joo, on ollut mielessä, että ei täältä levy hommi. Päin. No päin. No niin. Huomiseksi. Onko kiire pyykillä? On huomiseksi, mielellään tarvitsin. Aha. Mitään selvä. Vaatetta. Minä aloitan tuonne myllyyn. Me ollaan samalla kierroksella ja kumpikaan ei ole käynyt vielä. No, onko se nestekortti? Ei, Bobi. Tätä syntyy. Mitä se Bobi ja se Bobi lähemmät? Lähtee. No, no. Anssi, lähdet. Ei, kun F. Suunnitel. Joo. Lähdet. Tässä se kiitospumppu. Missä lähdet mukaan jäänyt? Häh? Voisi tää saattaa. Tää ostamassa päksikaliä, mitä vaan. Ei oo niin. Mitä on? Joo. Niinpä toivotan teidät, hyvät messuvieraat, ja näytteille asettelijat, tervetulleeksi Suomussalmen yrittäjäyhdistyksen puolesta. Ja toivotan antoisia messupäiviä. Toivotan myös onnea ja menestystä kuluttajille sekä yrittäjille. Suomussalmella on hyvä yrittää. No, minkälaisia ajatuksia tämä hakemuksen tekeminen tosiaan herätti ja oliko siinä jotain erikoisia ongelmia mitään? Harri? No, sulla se oli jäänyt tekemättä. Mä näin hankalle, että tuosta se on. Joo. Yrititkö sä tehdä eilen? No, en ole. Riittääkö se tuo, niin kun tuo esittäin kiinnostus työpaikkaa kohta, niin minä laittan, että olen erittäin kiinnostunut kyseessä olevasta työpaikasta. Riittääkö se tuo? Matilla on kanssa samanlainen aloitus tuossa, että... Omasta ideestäni on kerrottu. Siis siihen pannaan tuo... Siihen kerrot, minkälainen henkilö niin. Olet. Ja niin kuin, no minkälainen minä olen. Esimerkiksi niin. Vaikka tämä on 18-vuotias nuori. Ja perhesuhteet ja tolleet, oletko naamisen sanomaton. Sitten se laittanut, että olen 18-vuotias vapaa nuori, missä on ihan niin kuin jäänyt kontaktipalstalle kirjoittu sen. En mä tiedä. Päästä on päästä, kun löytkö lopisit. Nähän se joku kyyti hommattaa tämmösen pikkuporukalle. Löytkö lupasi viiä, saatana? Löytkö lupasi? Lupasi viemisen. Vituut sen luvannut. Minä, 1, 2, 3, 4, meitähän on. Saatana vuorot, ottakaa nyt kyyn.
mitäpä muuta sitten? No ei tässä vituu. Eikö se nyt armeija mennä sinne? Armeija. Ehkä nyt saat mä tänään länsä. Ei vaan tota, mä sään skolpeeksi. Ah, no. Mitä jaksaa lähteä? No vittu, kun ei kiinnosta vähäisessä paikassa. No ei, katse nyt kiinnosta tietenkin. Kyllä mä sen uskon kyllä, että se ei kiinnosta. Mikä mä kiire tässä on? Mä en tää kun kerran. Joskus se kuitenkin mikä on. Niinhän se on. Niin se on. Joo. Joo. Tuo on se kirjahylly, minkä mä ostin. Joo. Maksu. Kato. Ja tämä ostit siltä? Tämä ostin Kimmolta, kun se sai sen häävän. No tämähän on hieno. Onko näin? Paljon sinä tästä maksut? 500. Niin. No halavalla oot saanut. No eihän se kaalis se on ehkä. Oot saa tämän heruuden. Eikä se puoluottava näin. Sitten tuosta pakia tässä. Joo. Eikö tässä ole se kuin? Tuohon maksaa pari tonnia tonnia. Ei, puoli sata. Joo. Nyt sen kannalta. Semmonen tappaa. Saa sitten nää kuten niin aina tuota niin sen verran opiskella, että tuon peti aina latsit päiväksi. En saatanaa jaksa joka tavalla laittaa. Ja mihinpä se vittu se ihan no, eihän se karkaa minnekään, kyllä mä sen tiedä, mutta tuota. Ois se vähän siistimän näköinen kuten niin kuin. No, ei sillä mulle niin väliä, minkälainen se. Joo. Päiväpeito vetäis sit siihen juttu. No joo. Tai joskus. Niin. Koppeutus. Sitten kun koppeuks. Niinhän se on. Niin on. Vaan. Minä vaan lähtee kuule suihku. Paskanen olois. No se pitää lähteä. Joo. No. Pitää olla pyörähtämään sitten. Tulehän illan päälle, niin tota. Me ollaan tosiaan kotoisella illassa, niin tota. Kyllä. Mikäpä hänessä. Joo. Kyllä, kyllä. Se. Ei sinä mitään kyllä. Mitä monta päivää lämmöstellä sairaalassa? Joutuinko olemaan? Niin. Torstaina synnytin ja sunnuntaina tuli jo kotiin. Tai lauantaina olisi jo päässyt, vaan ne ei osannut oikein päättää mitään. Niin meni vähän pitkin. Ihan terveen vauva tuli. Oli. Joo, se kävellä. Ei maa. Joo. Se nukkuu päivä. Nukkuu kahtoo. Ihan bodyin näkee ne samanlaiset hiilukset ja palaa. Sitä ei paljon huoleta. Ei tiedä mihin pahaan tuu. Nymyile harroille kovasti. No rakkakko se. No niin. Kelle se vähän sen narro? On tukka ja kaikki vakiovaruus tänä aikana. Ei varmasti. Niin kuin hampaat. Olen monta tilalla kaksi hammasta, kun se syntyi. Eikä niitä joilla ole. Niin. Syntyy valmiina. Paremmin varustella. No, on se pikku ukko. Joo. No minä vähän soittelen, minä tuun sitten. No niin, selvä. Missä ne oli? Hä? Missä ne oli? Jani ja Maritola. Missä sinne metsit? Joo. Mitä nää rapaa perässä, et huuttaa? Kato, karate keijaa.
No joo! Eikä ole vielä oli pieksymyssä tänään perkele pinnapaakki. Ei. Uusat, kato. Ihan oikeesti. Meidän pako. Niin. 49 senttiä se oli pitkä. Ja 3,5 se paino. 3 kiloa 565 grammaa. Mikä se? No tunnustahan niitä. Sieminen Jani. Ei ihan oikeesti. Jani Sieminen Junior. Ei ihan oikeesti. En minä potsin nimiä pot sanoa sanoa. Sehän näkyy sitä urheiluruuissa, kato kun se pauttaa. Ei vaan ensimmäistä kertaa, mutta tullaan vietettyä tämmöseen varpajaissa. Ei oo eläessään tullut vietettyä. Mikä sitten Ujo Junior? Ei oo mikään. Ei kato, sitä kato kun katot urheiluruuttoa, kun se seuraa. Kato pahankuttelua, joku vain ykkäs uimen, se on niin. No kyllä minä tiedän, eikä tää joku Harri vihjeellä tiedä. Kalevi kiinni. Pakko niillä koko ajan minusta. Onko se lähellä? On voi, saatanahan se on kova uimaa, saatan se mies. Aatra, se on uinut, kun on 9 kuukautta VR. Harri. Kyllä nyt osa on vaan uija, saatan. Joo. Miettikää nyt pojat, saatan. Aatra. 9 kuukautta VR on ollut, niin voi, on se kova sukeltaa. Parhaimmilla Välimeren sukeltajilla, jotka näitä helemmiä kalastaa, 7 minuuttia kestää. Mä ajattelin, että on 9 kuukautta, voit VR sukeltaa. Ja mä edes vettää 9 kuukautta putkeen. Ei mennäkään turhaa. Ei lapsi, ei se pojat oo saatana. Mä ajattelin, että mieleen, että uijan painetaan. Tänne jos sinne päässä sinne rillille töihin. Eikö se ole varmaa? No se on niinku sillä varmaa, mutta kun ei tietää sitä, että miten se minut palaakkaan. 2 markkaa päälle. Kummini antaa sieltä niinku, mitä sanoo tässä haraa rahalle tuli. Sitähän ne varmasti tarjoaa, en minä usko, että niillä on varaa palaakata vielä, kun vastahan se aloitti pyöriä. Niin, vaikka olisi se oppisopimus olisi siinä mielessä hyvä, että kato tota sillä, että se saisi sitä korvauksia. Minä saisin hyvää palaakaan. Tiedätkö oppisopimuspaikkoja? Minä... Eihän täällä ole kuin muutamaa vuodessa tässä perse-paikassa. Niin, mutta kun oppisopimukselle voipi ottaa kuka haluaa. Niin, mutta kun no ei rupea maksamaan. Meillä on tänne jääpi kolmanneksi vuoksi oppisopimuksella pitää käydä 3. vuosi. Kellä? Meillä jos tänne jääpi, jos ei sitä luokkaa tule. Siitä on ihan kohtalaisesti rahaa. Niin, vaan en minä jää. Minä vittu sopi hyvää palaakkaa ja kaikki. Joka lähden. Vittu, minä kiinnostaa. En minä halua tänne jää. Minä elänkö loppuelämäni täällä? Varmasti elää. Tulee mihin? Tää se vaan Oulun, mistä paperit menee. Joo, sen pysy mihin tätä. Ei, se on apuaka loppu. Ei vaan, kato, mulla on vapaamuotoinen hakemus. Mä soitin sinne. No mikä se on? Saa pitää hakea milloin vain. Mikä on vapaamuotoinen hakemus? Keskellä vuotta. Siis, ei, keskellä vuotta, kun se pitää huhtikuun loppuun. Siis onko vapaamuotoinen? Mä tästä pääsen. Vittu minua, että tässä kuunnella. Niin mitä? Onko vapaamuotoinen hakemus niinku se saatana, että sä niinku työhakemus. Vittu minä. Siis minä ite ties. Ite ties. Niin. Miten? Ite itestäni tiesi hakemuksesta ottaa koulun. Elikkä ite kehut itse. Niin. Voi, että minä on hyvä. Tarvasi. Minä se osa kyllä itse. Ja kato, minä saa esoon tässä. Pitäisikö nuo tummet tälle, että kyllä mä takalla se tuuvan?
No oot sä niin töitä hakenut suoraan nyt? Siihen tässä täältä vai ei panota oikein. Haraa rahaa ne jotkut on tarjonnut, ei. Se nappaa vaikka. Joo. Tässä olisi ihan hyvää aikaa kyllä nyt ennen armeijaa. Sulla tammikuussa olisi, niin olisi semmonen ainakin yksi työharjoittelujakso käydä yhdessä työpaikassa. Että ja se kyllä olisi. Jos ei sitten avoimille markkinoille työllisty. Niin. Työllisty totta kai ne on ensisijaisia. Vaan sulla viimeksi sä oot hakenut tuolle Evoksen kurssille, mutta niin, sinne taisi olla niin paljon hakijoita, että oli valinta ei napsahtunutkaan. Ei sattu. Niin, Harri, meillä viimeksi suunnitelmissa on ollut, että sä haet tuolta Etelä-Suomesta vähän tiiviimmin sitä työtä, niin miten on suunnitelmat? Ne aina muuttuu, mutta ootko hakenut? No kyllä se mielessä. No en ole hakenut mihinkään paikkaa, mutta kyllä katsot sinne asiat koko ajan suunnitelmassa lähteä, kun jonkun kaverin saa siihen. Ei muuta kun otat yhteyttä työnantajiin, niin miltähän sä saat sen liikkuvuusavustuksen? Tiedät varmaan. Oletko aikaisemmin käyttänyt liikkuvuusavustusta? En ole, niin kuin tiedä mikä on. No ilman muuta, että jos sä saat työnantajan yhteyttä ja haastattelutilanteessa esimerkiksi, niin sä saat sen menopaluun. Ja sitten jos mahdollinen työsuhde syntyy, niin myös sen menon sinne. Joo. Littrasta ylimuoja. Terve. Terve, terve. Mulla on se kahvi. Saat kylästästä. Outtoa pikki. Mihin sinä tarvit? No mä en toi ja mitä sitä tarvit. Näläkään se oli. No paljonko tarvit? No anna joo. Mitä oli sulla? Miljoona sai. Miljoonapa miljoona. Katsotaan nyt sulle. Tuolesta jo alakko. Alakko. Entä muu? Eikä, taisiko teillä ollut käymään? Mihin aikaa? En tiedä. Joskus sen edes. Joo. No minä tunnin päästä pääsen tästä. Niin. Joo, on älyä. Se on töissä. Niin se on töissä. Joo. Eikä. Joo, kiitos. No, ei mitään. Hyvää jatkoa. No eiköhän sitä oo. Mitä? Onko se mistä näyttää? No on. Löytäisin vasta. Ei, ajokortti matkassa vaan. No, uskottaa. On minulla. Onko sulla saksi? Avaa sen nyt. Sekasin. Lelukka pois. Aika tarkkaan sä tulisi koostaa siihen. Vetäli sillä niinku sanon. No aloin tosta. Miten mä tapaan annan varmaan? Mä lähden. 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 Minkä väliin sinne? Mustaksi. No eikä se oo jo musta. Pikkusen tummemmaksi vielä. Niin. Ja pitää tulla tyytyväinen. Pikku musta. Se on vasta pikku musta. Kyllä.
Joku se Asmulta kahvia? Joo, me joku. Mm. Eikä leipää, niin... Sitä on vähän muukki. Tunkki, äidin leipomia kotiin bullia. Myrkyttänyt. Tiedätkää, ketään mun matkassa. Näkyy tuo pilikki, niin siinä näkyy sitten, jos kaloja sattuu. Voi heti ruveta nykyttelemään. Niin, voi sinne leuvan alle viedä tuo pilikki hulluna nykästä. Se tarttuu. Pillu jäätty, vittu ton kyly. Vittu varpatta pihain. Nyt on tunta ollut 2 tuntia. Se Hanna saa mulle aika äkkiä sen kämpänsä eroon jälkeen. Niin, kai se viikko kai. Menikö se viikko? Hyvää no, tuuria. Siinä on vähän reilu viikko se meni, kun se saa sitä. Ne yleensäkin miettii niiden kämppähommiin kanssa monta kuukautta ennen kuin ne rupeaa niin niitä antamaan. Harvommin tuolla kerran rivitalo aina saa että viikon sisään se. Joo. Ootko ne Eettu oikein kyylimässä? Oo. Mukaan opetsella. Miten? Onko teillä niin sillä lailla, että saatteko te tätä, onko se, että sinä olet käyvä kahtomassa sitä Hannen lunaa aina ihan niinku? Tai sehän on se, että 3 päivää, tai 3 päivänä viikossa. Se vähän riippuu aina miten sitä. Saat tätä käyvi mulle enemmän. Niin. Niin. Se on niin silleen, että sovittu näitä 3 päivää, niin maanantai ja keskiviikko ja lauantai. Mutta te Hannen kanssa niin olette ihan yhdessä sen sovittu. Häh, niin. Joo.
se on etku syön justiinsa ja anna maitopullo sitten jonkun ajan päästä. No. Mitä on? Häh? Mitä? Auttuu. Tuossa. Tuossa. Ala. Oikean puolen lokaan suojassa sanoi, että on vähän sitä pintaruosta. Alitehossa sehän on kaikki nämä satana. Älytä köydellä rahaa. Ja ootko nää soittanut Porista Corollasta? Soitin. Ha? Soitin. Paljon sillä on hintapyyntö? 10 000. Sanoin, että Korissa ei oo mittata vasta katasettu nyt pääsiäisenä. Vähän ja. Päästi. Niin, totta kai. Kyllä. No tänne käsä saatana reteen rikkiä käydä pyörähtelmässä kahtumassa tuolla naapurin varrella. Riittääkö se yrittää olla? Kyllä, ei. No mä oon räjätty, että mä perustan itelle omaa kotitaloa. Mä ostan kippariin ja saatana samaan konkurssiin. Kipparin tangot urkki tyrkyllä aina.
On meikäläinen mahtunut sen pillun perustamaan perheen ihan oikein. Se on kyllä niin valtava kuva. Minä asun 2 viikkoa. Sillähän tota ei entä missä. No minä... Siviilipalvelusmiehet haistaa. No minä on rajan sissi, niin minä voin ottaa samaan aikaan. Se on vasta vaan tykistä hevonen vasta vaan jalkaväen kenraali. 100 kuussa tuo reetu. Kerran viikossa näet kuvausta sen. Osaamaksulla menttelyssä sehän 4 erässä. Missä Siiran poikkarina on? Suutala. No kiitataan, niin Marko tutten. Marko. Ja minä olen lupia. Okei, pitäkää hauskaa, ihan hyrkoina. Vittu voi henkkeä vetää sen tuon tupakissa, kun poskarvet on poltti. Haluttais se välillä ihmispillu, kun aina noita sotka molas. Ei vaan kyllä me tota, lähettää kohta tuonne Inessiin vielä. No, mä aina käytin kato liikkeensä blyyssä, kuten kuvat on. Helvetin hienosti laitettu. Kyllä nyt pykkään niinku tyyliä. Justiinsa on kyllä pantu tosi hieman. Mä tuo niinku... karopentti niistä. Aloitaan voit marskiryypyä niinku lähettää. Otetaan kyllä littelä se Reetun juttu, sillä yrittää väkisellä. Marskiryyppu! Ei vaan väkisellä vääntää, mutta backstage. Hajosiko? Eli tässä on nyt tätä nytkö semmonen joku sentin mittainen vaihekeppi? Ei se tänne kohdalla peliä. Lähdä bless moraa. No on se nelonen, mitä ne menisi 4 päälle saattamaan? No niin, mitä ne menisi 4 päälle? No niin, tökättä pikkusen vauhtia, niin päästetään me lähtemään. Joka mutka, että joku työtämässä vaan. Joka mutka, no ei. Ei se niin vaihe, sinä annetaan pykälle sitten saada. No minä voin istua, mennä MSR:n asti. Minä kyllä siitä saan satana pykälät päälle, niin ei tarvitse 2,5 tonnia maksaa sitä hinnaa. Minä voin vaihtaa niitä pykälät. Minä saan vaihtaa. Hä? Nyt on ollut. Täällä ollaan edelleen. Minä voin vaihtaa. No ei tämä kiikku toimi tässä. Ei minä haluan MSR. No sai sen nelosen päälle, vaan vittu, miten ne kytkintä pitäisi luusettaa myötä. Minä vitin kytkintä päälle. Siinä on nelonen päällä. Minä saan nelosen, minä saan kakkosen, minä saan kolmosen. Ihan miten vaan. Missä tot ite menossa? Eikä me sitten voi mennä MSR. Tiedätkö mitä? No, niin totta siellä sitten minä olen. Tiedätkö mitä? Siinä on nelonen päällä. Kato, ei me tiedä. Tahto on puolet suoraan ja nykyttähän se ristauksessa vaan vittu kytkimen kanssa niin luistetat vaikka sen verran. Pääset. Vitut sitä ei panna. Sinä työnnät kaverina nyt. Vitut, me ei jää auttamaan mitään hinnasautoja. No, ei se on meistä niinku. No ei on meistä kiinni. Jumalata se on hinnasta kiinni, niin 3 tonnia maksaa jumalata MSR asti ja... Mennäänkö se sun rahoista? No ei meevä. Onko mitään järkeä? Ajattele vähän. Pistä pienen pykälän nyt. Pistä pienen, niin. Vitut, se nelonen on paras. No niin, vaan pykälät sitten tuolla matkalla sen saatana isomman vaihteen niin päälle. Päästään kato tuolle isommalle tielle, kato menemään. Ei, sinä matkalla mitään. Ei, sitä hakkee pysty matkalla laittamaan. Se pitää saatana pysähtyä ja sitten päästä. Luista, luista hulluna. Vitut, sitä ei kytkintä hajota tästä autosta sen takia. No, vittu ottaa minä vetelisin nokkiin, kun mulla on se pikkusen koveri. Vetelee siltä tuntuu. En kehtaa. Jos se on tosissaan siltä tuntuu, niin vetää. Epäätkö, että en pysty. No, kohkee. Hyppä poliisin puikkoon, niin anna mennä vai. Aja niin, minä maksan sen kytkimeen. Anna mennä pari vaan. Anna mennä vaan MSR. Äläkää nyt pykälä. Anna mennä vaan. Me tullaan perässä.
Anna mennä vaan, se pääsee sinne autoon, me tullaan perään. Mitä vitusta mennä? No se pääsee, onko se MHR-auto? Mikä vitusta, kun käyvät mulle ajoittaa? Perkele. Vitusta, kun haluttaa perkele, perkele! Jumalata, minä koitan vaan sinun parasta ajatella. Kannattako tänne jättää tää auttaa, Mulle niinku ihan ei. No ei mitään, ihan on kiinni! Luuletko, että täältä ei pääse nelosella MHR-auto? Pääsee. Kun 10 mistä vielä kyytti siinä. Joo, mutta kun me jäämme tänne. Ota tuolta matkalta vielä, niinkö? Näin vois. Meidät pitää ottaa kyytti. Porihan on vielä ihan yksinänsä. Eihän meillä ole pakko olla siinä kyyvissä. Tuolla on niinku taksilöksissä. No taksi. Tiekkää minä tämmään! Soitetaan se rinnausauto meille, että voidaanko me tulla alati kyyttiin. Joo. Ja vielä Harri juoksi tonne vesakko, niin kaikki okei. Okay. Harri! Minä haluan pois täältä. Ei, jumalauta. Jos Reterikki olisi tämän kaiken tiedon, niin olisiko se ottanut, että meitä kahtomaan? Alat tulla lähettää. Eikö ole tämmöistä pori tullut? Pori! Se ei tuu hakemaan, kun se ei pysty pysähtymään, älyötkö näin? Siis mitä, onko se menossa ämmä? No on, on! Päättäkö me nyt ämmä? No ei päästä, kun me otetaan täällä, että milloin Jeesus tullut hakemaan meitä aasilla. Harri, herätys. Harri. Harri, herääpä. Mä päätin, Harri, tämän maljan jääkappia. Suuret verhottoon, niin voitte vaihtaa keittiöä, jos haluatte. Niin katsokaa näitä sitten. Voitte itse niitä katsoa. Sitten olohuoneeseen voidaan laittaa salutani eri verhot, jos niitä on kyllä vain vaaleampia. Minä istuttelen nuo samettiruusut ja lähden piirakan leivontaan sitten. Joo, heippa. Minä lähden nyt leipomaan, niin käykää iltapäivä. Joo, hei hei. Niin, vai, mikä siellä? Mikä tässä? Mikä? Missä se on? Tässä on Kotkanmeriin päin Kotkan. Haluaisitko sinä välillä? Anna. Painatko synti kyllä? Niin teet. Mä
Kato rinnuksi. Saatana. Tällaisessa kentällä. Vieksä. Tää on kyllä ihan perin näkään. Muutama hiuus niin. Enemmän. Niin. Sanoppa muut. Kommentat näin asiat. On. Jaa. Mikä? Mitä se ehkä? Tulee varmaan ihan aurat. Oot sinä dumaa ja niinkö? Mitä terve? Tulta. Tulta. Miten teillä kävi siellä kunnassa, kun te kävitte Hannen kanssa? Miten siellä? Jottaan kanssa siellä puhuttu. Niin, että tuliko teillä mitään selvyyttä sitten siitä? Ei, kai sen tapaamispäivät vaan pitää käydä sopimassa. En tiedä, sovittaa mistä Hannen kanssa itse kahdelleen, vaan että mennäänkö sitten kuntaan itse, vaan en tiedä yhtään siitä. Joo. Eipä siinä oikein. Niin, maanantaina kanssa pitäisi käydä kunnassa uudelleen, vaan en tiedä että usein. Niin, no pakkohan sulla on käydä sitten siellä. Mitenpä se, miten se ensin kummasi sillä sen kummemmin? Niin Hannen kanssa kohdalla. Olisiko se valmis sitten niin kuin Hannen ulos muuttamaan sitten, niin jos teillä sattuisi käymään niin, että tuota... Minä katsoisin heti valmis. Niin, olisi valmis muuttamaan heti. Olisi. Niin. No entä sitten tuota... Rakastako Hanne sinua vai rakastatko sinä Hanne? Minä rakastan vaan Hanne ei. Hanne ei? Ai jaa, se on yksipuolista. Niin. Sehän, katso, sehän on se hankalaa tässä justiin. Missä se sitten niinku tota rupesi menemään sillä lailla niin että Hanne niinku luokkosi pois susta. En tiedä. No sehän meni pikkuhiljaa, se meni tuossa ja sitten nyt kesällä mitä oli. Niin. No kävihän se siellä etelässä no, kuitenkin kävi ja... se silläkin. No oltihan me nyt kesällä silläkin yhdessä, mutta... Sekin tuntui vissiin taas niin semmoiselta, että... Niin, että ei ollut. Joo. No ei se sitten, jos on yksipuolista ja se toinen ei rakasta, niin eihän se silloin tota, käy sinun kanssa sitten yhtään. Joo. Niin. Ja että sä olis valmis muuttamaan kuitenkin. No saatpa pojan kanssa niin sitten saman katoa laassa, ettei tarvitsi aina tuo... Niin. ...olla sitä tapaamishommaa, että se olis nyt niinku ihan joka päivästä. Minä olen Alex. Teija. Heidi. Moi. Heidi. Sillä. Vittu, täällä on kuuma. Mä haluan juoda. Hei. Moi. Did they do this first? Did they put that on first? Why didn't they put it on? Että siis ensin kun te teette nuo ja kun se luuli, että... Eikä täällä ole muuta kuin kaljaa. Nice. Vissi ennen niin. Just. Aivan. Se oli toinen kerta vasta tänne. Tuuli vei. Ota se varjo helvetti, kun se kaattuu muuten. Okei. Okay. Mitä? Lukka and lukka. What is the word? Lätkä. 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 Oh, lätkä. Oh, sorry. Lätkä. Lätkä. It doesn't mean anything, it's just the... Well, it does, but it doesn't... Tarkoittaa laistaa. Niin. Wow, it does mean lazy, but... Aikaan saama. Mitä on aikaan saama tänne? But it doesn't... I've been calling him slut all night. I know. Lutka, herra jumala.
Anteeksi. Ei, tässä okei. Okay. Let me. I have the iron sheet. Oh, shit. I lied, but my taste is so very milky that I, you know. I'm in English, so people have so many, so worst, so very bad teeth. But we in Finnish we the Hammasuolto, the dentist, the dentist was, is so Matti lives to in the Helsinki. Kerala. He's working Kerala. There. There's a better job and better palkka. Mikä they pay more there. Better ladies, better women there, yeah? Yeah, yes. Of course. I know. In the MSR we have only 2,000 population here, but in the 12,000 population here. But in the Helsinki there have half million of, you know, humans. Yes, we are going to cabbage. Garage, mikä se on? Mökki. Cabbage, you know. I'm going to Kansas. I'm going to Brighton and I never come back. How do you think if I come to England, to the big of people like me? Yeah, possible. Why not? Are they good guys? No, you get good and bad guys. And will they understand me? I'm the little bit different than the original guy. Yeah, I know that. Don't you know, Alex? Seuraa tämä konnen jälkeen. Wow. Eikö jännä tämä molemman kertaminen? What's that ladder for on the side? Mitä? What's that ladder on the side? What's that for? Mikä ladder? En minä imarrellu. Don't you ever think I am imarrellu? Alex! Sit in the boxy. Your sister, Heidi, yeah? She told me you're very intelligent in school. She says you're very intelligent, but you didn't want to... You just wanted to play with a car, fuck around, drink beer. You just want to drink beer. Ale, Jack was a genius. He's a genius, yeah. Yes, he was, but when he... Get to 15 years old. Drinking? Yeah. And he get 15, his life get down. Why? I don't know. He's such a poor shit. Why is he poor shit? He's very intelligent. Yes, he was. He can work in Helsinki for Nokia, for anything. You can do anything. I don't know. What did he say? He talks a lot. Just he talks, he doesn't understand himself only. What did you want to do? What do you want to do? You know, anyway. Star. Yeah. Oh, whatever. He doesn't care. You don't care? He's living day after day, so... Living for the next day, yeah? Tomorrow never comes. Yeah. I'm back at all, honey. Yeah, hi there. I think it's the same in every country.
Orava. Vähän oikka. Ne. Tero. No, pukilla ja pukilla, kalalla. Samaa se eläinkunnissa suunnilleen. Kianalla. Tuulastellaan tässä. Ei oo ahti sun antajan. Liian syvää. Yritän lopettaa se puhuminen tästä tuonne. Voi Jeesus. Saa mun tässä vituun puhelin. Mitä sinä oikein, minkälainen sulla on nyt ajatusmaailma? Siis missä mielessä? No, kun sinä silloin yhtenä yönä soitit, niin tuota, onko sinulla se työpaikka sitten? Minä lähden nyt haastattelua. Huomenna tai ylihuomenna. Asuntohomma, miten se meni? En minä tiedä, sinä olisit... Tai yhden kaverilla nämä vissiin lakkuun voi olla ja... Mutta nyt yrittää sitä omaa kämpiä pakatella sieltä. Se ei pestänyt varmaan. Ei pestää tuota niin sitä keskustasta. Niin missä ihan... pääsi asunto oli? Se on siinä Vantaassa. Vantaalla. Onko se osoite sitten? On se kämpi. Minä muista olukkaan. Mitäpä sillä on väliin? No onhan sinä nyt osoitteella väliin. Siis saa minä sen, kun minä sinne meemistä nyt. Mitä sinä olet miettinyt valmiiksi, että se haastatteli sinulta kysellä? No ehkä minä en semmosia mieti. Eiköhän ne pidä tulla extemporeina sieltä, jos ne tullaan. Niin, että jos se kysyy harrastuksesta, niin mitäpä sinä vastaat? No mitäpä siinä. Se on mitään harrastaa. Niin, kun se pitäisi jotenkin valmistaa. No, tuskin tuolta minun harrastuksia sillä lailla ukona, niin sillä lailla kiinnostaa, että mitä minä no, teen. Kiinnostaahan niin. Varmasti. No totta kai. Onko sulla Jaakko, miten se rahatilanne sitten, että pääsitkö sinne? No, kyllä on sen verran, että mä sinne pääsin. Niin, mutta no. Onko vähän huomioon, että sinulla pitäisi sitten ruokaa siellä saada? No ja... niin, niin. Ja onko siellä työpaikalla, onko siellä järjestettyä ruokailua tai mitään? Että... Ei. Niistä pitää käydä sitten jossain tuota niin. No jee justiis. Otan eväspussin mukaan. Kyllä kyllä. You gotta be strong now. Try to understand it's not too late. We can change the world in a thousand ways. You gotta stand up now. For what you believe in is not too late. We can change the world. Missä sitä nyt niinku ollu? Stadis vittu hei. Me ollaan melko lailla Helsingissä. Ollaanko? Ei. Tämä vois olla töölö. Tuossa joku aika sitten oli hyvännäköinen. Minun eessä oli sitten semmonen joku juntti saatana
ajoin semmosella fiestalla, uudella fiestalla, niin ajoin niin tuohon sulkuviivan tuonne vasemmalle puolelle, niin peili lähti kävelemään, kun ajoin, meni tuo ratikka. Siinä sitä oppii. Tuossa oikealla on mielellään eduskuntatalo. No niin, 13. 14. Eduskuntatalo on rappusissa. Käy laskemassa. Onko täällä jotain semmoista syrjäisempää paikkaa, missä minä voin pusta housuun? On täällä porukkaa, voi vittu. Oli kolme tasoja haastattelua. Niin se oli. Saata asiallisessa haastattelua. Joo, täti vai setä? Täti. Se niinku mielissään kysellä koko ajan jotain pohjasta jotain juttuja. Silloin mä en tiedä miksi sen se kysyä hullulla kaikkea. Onko se sinänsä lantahuakku? Mitä sinne pohjoiseen kuuluu? Väli kuuluu sinulle. Ihan mielissään. Ei meillä lantella. No, se on mitään totta. Kyllä se on totta. Minä voin sinut viiä sinut, tai minä voin ajaa sinne ja minä voin odotella. Etkö näkää sitä? Ei mulla kannata tulla sinne sisäpuolelle. No. Sinä kato, se antaa paljon paremman kuvan, kun sinä menet sinne yksin. Etkät sinne, että saa tänne kotona. Eiköhän suunnilleen löytää. Minä vien sinut siihen niin kuin, kun sinä aettaa sen portille, niin sinä opastat sinut sitten sinne. Joo. Mitä se pyysi matkaa? Onko sulla todistuksia mitään matkassa? Mitä, että... Onko sulla mitään papereita matkassa? No vituut, ne kaikki on näytö M, kun ne hirveä häslinki oli siinä lähdössä. Niin. No, se ei siinä mitään. Se on vähän heikompi homma. Ei siinä mitään. Ei ollut mullakaan mitään papereita matkassa. Niinkö? Ei mitään saa. Ei ollut todistuksia eikä mitään semmosia. Ei ollut mitään, mutta kuin henkkari. Tätä ihan reppanaksi heittäytyy, niin säälistä ottaisin duun. Niin, no ei... Kato, kun eipä niitä silleen kiinnosta ne muut sinun työpaikat, jos sulla ei ole mitään varastohommia. No jos saisit kehua itseäsi muutamaa sanaa, niin mitkä olis ne adjektiivit, mitä käyttäisit? Minä olen vähän heikko kehumaan itseäni. Kaikki väittää samaa, mutta sitten kun pääsee vauhtiin, niin sitten ei loppua. Ei tuu loppua. Minä aina hirveän nopea sopeutumaan näihin erilaisiin tilanteisiin ja tarkka, sanotaanko näin. Mm-hmm. Ei ole niinku tuu turhia. Vötkyiltöistä, kun se tehdään, niin tehdään kunnolla. Ja mitäpä tässä nyt osaa? Työni kyllä tein. Mm-hmm. En nyt kehtää hirveästi ruveta keksimään turhia siihen, mutta työni aina tehnyt ja aina paikalla ollut, kun tarvitaan. Tarvitaan sitten. Eli kämppä löytyisi vaikka heti ensi viikon maanantaista? Ilmeisesti joo, kyllä. Ilmeisesti. Tai kun pitäisi se varmaan olla, niin se lupasi. Se, miksi mä kysyn sitä työvoimatoimiston kirjolla olemista, on se, että mulla on yksi vuorotteluvapaasijaisuus. Ja mun pitäisi saa siihen maanantaina joku aloittamaan työn. Ajaa. Niin sen takia kyselen sitä. Niin justiinsa. Eli kiinnostaisiko sun aloittaa heti maanantaina työnteko meille? Miksipä ei. Miltä tuntuu muuttaa tänne? No ei, mä oon hirveästi kerran vielä sisäistä ajatusta. Onko tää vähän liian nopeasti? Ei, kyllähän mä oon mietiskellyt tietysti tätä asiaa pitempäänkään. Joskushan sen kuitenkin kehtää ihan loppuelämänsä maata työttömänä. Ihan totta, joo. Okei. Okay. Mennään pilalle koko ukko sinne. On se siinä mielessä tosi helppoa hommaa. Niin tosi helpolla tavalla saa niin kuin hyvät rahat. Niin ei vielä valita. Ei tarvi olla edes kovaa työntekijä viikonloppuna töissä, niin 10 tonnin tilejä huoleta. Se, että kun se jaksaa aina olla niin viikonlopussa. Kyllä kahta. Tässä on ollut semmoinen aivokoulutus. Aamulla kun menee sinne töihin, kun sen kellokortin lyöpi, niin pitäisi osata lyö aivot kiinni samalla saa. Se on kyllä mieltä rastavaa. Koska se tulee vaan sulle se mahdollisuus. Herra, mothan siinä meni. Se on ihan tosissa mennyt sitten niin muuttuksen. Aiku huvikseni. Huvikseni? Jaa. Vaan vittuudessani kävin kiusannut sieltä akua. No niin, se oli tarkoitus.
Otto kämppä varmasti tulla. Oliköhän se siitä? Harri parkeaa yksi jäljämmä. Harri, miten sä voit elää ilman muuta? Helposti. Harri, että ihan kiikkuu. Joo joo, roikkuu. Ja viien päivän juhla, oikein karkelo. Kekri kaakaan. Letra. Peijä. Minä terve. Missä nää oot? Niin, niin. Ketä sillä on? Joo. Arvo mitä? Arvo. Pääsin töihin. Eikö siihen Ineksille? Niin. Tai minä niinku kävin, se oli se, joku täti oli siellä haastattelemassa. Se kyseli jotta outoja. Minä sinä yritin parani mukaan se postaa kaikkea. Niin minä, että ei se ota ollenkaan, kun se oli sen näkönyt. Ja sitten yhtäkkiä, että tota, milloin pystyt aloittamaan? Mä että duh, että milloinka vaan. Ja se sitten mulla maanantaina alkaa. Että minä kunhan tuun sinne, niin meillä pitää puhua aika hyvin nämä asiat selvisi kaikki, että mitä tässä tehdään. Ja niin, niin. No en tiiä. Mä nyt vihanen oo siitä. Vai se, jos sä kämppäkään varma mitenkään. Se kyllä se kun lupaili, että tota pääsisin. Mutta jos se nyt siitä, siihen se huomenna saavi sen tietoa sitten. Ja. Niin, no niin. No ei vähän tossa. Minä soittelen sun pikkasen meidät sun matkan päältä, niin sumplittaa. Minä herättelen sut, jos sä oot nukkumassa sitten. Niin, niin. Ruvetaan sikkiemään. No ei nyt semmoisen. Kato, ottahan sitten, niin. Minä soittelen vähän myöhemmin. Seele. No niin, moi. Anna. No terve. Millä te menette taksilla niinkä? No minä Hiltunen tullaan minua hakemaan. Nyt. Niin. Niin. No tulkaa, kun on tevät kahtota, ketä siinä on kyyvissä. Mulla on sulle se 100. On. Kyllä. No niin, minä tuun tuohon. Selvä, okei. No niin, hei. Minä lähden nyt, se on Hanno ja Nora ottaa tiellä ja Ville tullaan siihen. Ja minäpähän tuun sitten 3 jälkeen. Nostava se pakki tuolla sängyltä ja. Joo. Selvä. Näkyy vähän sitten. Joo. No.